Onko tässä kärry, jossa on eniten sähköautoa eurolle? Yli 100 tonnia ajettu, mutta edelleen takuunalainen Tesla Model 3 Long Range vuosimallia 2019. Tää ei maksa kuin 25 000 euroa. Sillä hinnalla sä et saa edes Skoda Octaviaa. Toisaalta espoolaiset onkin päättänyt ostaa näitä valkoisia Tesloja niiden Skoda Octavioiden sijaan jo useamman vuoden ajan. Tässä jaksossa laitetaan muun muassa golfbagit, nukkujat ja lastenrattaat konttiin sekä ihmetellään, miten turvaistuin sopii kuskin taakse ja voiko Frankilla tehdä mitään järkevää. Pyöräosiolla. Ne, jotka on nähnyt Ace Venturan, tietää nyt miltä musta tuntuu. Teoriassa sä voisit tehdä tänne kuulerin. Ärsyttääkö, kun kaikki autoarviot on aina ihan liian teknisiä ja ymmärtääkseni niitä pitäisi olla automekaanikon tutkinto tai vähintään bensalenkkkari-arvonimi. Täällä niitä ei tarvita, eikä erityisesti tänään, koska tää on sähköauto, bensalenkkarit ei sovi sinne ollenkaan, pitää olla sähkölenkkarit. Mä laitan kaikenlaiset autot parkkiruutuun ja kerron niistä olennaiset ihan tavallisille ihmisille. Tervetuloa kansanautomiehen matkaan ja laita kanava tilaukseen, niin saat jatkossakin tiedon kaikista uusista videoista. Esittelyvuodossa siis Tesla Model 3 Long Range. Tää on vuosimallia 2019 ja vuodesta 2017, kun tää Model 3 lanseerattiin, aina tähän vuoteen 2024 auton tilat on ollut käytännössä tosi samanlaiset. Eli kaikki mitä tästä tullaan testaamaan ja esittelemään vastaa aika hyvin mitä tahansa autoa, joka markkinoilla on saatavilla. Tähän on toki tehty faceliftit 2020 ja 2023, eli jotain pieniä muutoksia ja esimerkiksi sisustan päivityksiä on tapahtunut. Mutta se ei toki vaikuta siihen, miten yleisesti käytettävyys tässä autossa toimii. Tämmöisellä vähän reilummin ajetulla Model 3 hinnat käytettynä asettuu sinne 25 000–28 000 euron pintaa, eli on oikeasti todella hyvä hintalaatu suhteeltaan. Uutena, jos tämmöistä haluaisi lähteä hankkimaan, niin Long Range on reilu 50 000 euroa. Sähköistä kantamaa miettiville 560 kilsaa oli WLTP-range tälle 2019 vuoden mallille, ja nykyään näissä WLTP-range on jopa 630 kilometriä. Eli todellakaan ei tarvitse huolehtia siitä, että matkantekokyky olisi jotenkin heikko, erityisesti koska nämä on tosi hyviä myös ottamaan virtaa sisään, jolloin lataustaukoja ei käytännössä tarvitse edes suunnitella, kunhan pysähtyy silloin, kun itsellä on tarve tyhjentää tai täydentää kroppaa. Näitä Model 3 on myös tosi hyvin saatavilla. Uuden saa Teslalta hyvinkin nopeasti, mitään pitkiä kuukausien tai varsinkaan vuosien jonotusaikoja ei ole. Käytettynä näitä löytyy nettiautosta satoja kappaleita hyvin eri vuosimalleilla, kilometreillä ja sitten tietysti näitä long rangeja, standard rangeja takavetona tai performance-mallia. Eli ihan varmasti jokaiselle löytyy sopiva silloin kun budjetti on se 25 000 ja siitä ylöspäin. Kun mietit, että mitä niin sanottua facelift-versiota se Model 3 on, jota sä oot ostamassa, niin kannattaa kiinnittää huomioon erityisesti näihin ikkunan pieliin. Näissä vähän vanhemmissa malleissa tää on kromin värinen ja sieltä vuodesta 2020 lukien nämä on ollut mustia, jolloin myös päivitty sisustaa vähän parempia juttuja ja esimerkiksi äänieristys parani hieman. Hiljasta autoa etsivän kannattaa katsella sitten vähän uudempia malleja. Toki muista olla varovainen tai tarkkana sen kanssa, että monet on tykännyt teipata näitä mustaksi, vaikka nämä onkin ollut tämmöiset kromin väriset. Eli kurkistaa, että onko ne aidosti mustat vai onko siinä musta teippi päällä silloin, kun teet arvioa siitä, että mitä facelift-versio se auto voisi olla. Sitten laitetaan reilu 80-kiloinen ja vajaa 180-senttinen kuskin paikalle ja katsotaan, miten sinne ajoasento asettuu ja minkälaiset tilat sen jälkeen jää muualle autoon. Teslan penkin säätäminen on ihan naurettava helppoa, jos sä oot joskus omistanut Teslan ja sulla on profiili siellä. Nimittäin tää osaa aina hakea pilvestä sun omat tiedot tänne, jolloin ei tarvii kuin ruudulta klikata noin. Tää on mun kaveriauto, joka mulla on testissä. Ja tää hakee pilvestä itsekseen mun asetukset niin ratille kuin penkillekin. Kaikin puolin siis todella helppoa. Myös silloin, kun on useampia kuljettajia, jotka käyttää samaa autoa. No jos näitä säätöjä sit haluaa tehdä, niin penkki on tietenkin sähkösäätöinen, eihän se muuten voisi edes automaattisesti toimia. Eteen, taakse pystyy nostamaan etureunaa, takareunaa erikseen, eli korkeuden säätö ihan kelvollinen. Selkänojan kallistus ja tässä versiossa löytyy säädettävä ristiselän tuki myös tästä. Ratti on sähköinen, sen säätöjä pitää hakea täältä ruudulta, missä se taas olikaan, tuolla ohjaus. Ja nyt tällä peukalorullalla voi valita ratin sijainnin ylös ja alas sekä syvyyssuunnassa.
Nyt laitetaan siis tää todellakin meikäläisen mittoihin. Eli poistetaan nämä äsken tehdyt kikkailusäädöt ja painetaan tänne vaan palauta meikäläisen omaa profiiliin. Noin. Ihan vimosen päälle helppoa. Takatilojen testaaminen tässä meneekin vähän vaikeammaksi, koska tässä on myös sellainen easy entry-toiminto, joka on esimerkiksi nyt päällä. Eli kun mä laitan tämän auton parkille, niin tää siirtää rattia ylöspäin ja laittaa penkkiä väljemmin niin, että täältä on vielä helpompi nousta ulos. Mutta mä saan totta kai sen demottua, eli no problem. Sitten laitetaan tosiaan 178 senttisen kuskin taakse reilu 80 kilonen ja 78 senttinen matkustaja. Mites täällä tilat tulee? Istuminen käy itse asiassa yllättävän mukavasti, vaikka tää onkin aika matala auto. Tänne on helppo kivuta. Ensimmäinen huomio kiinnittyy siihen, että tänne reisien alle jää aika paljon tilaa, eli meikäläisenkin säären pituudella ei löydy kyllä tukea tänne jalan alle. Pääntilaa on ihan ok. Sanoisin, että 185 senttisellä varmaan jo alkaa päälaki osua tänne kattoon. Niskatukea ei pysty tässä mallissa säätämään. Asento on aika ryhdikäs. Tähän etupenkin ja mun polvien väliin mahtuu melkein nyrkki. Varpaillekin on pikkasen heiluttelutilaa, vaikka kuskinpenkki on aika alhaalla. Ihan hyvä täällä on olla kyydissä, vaikka ei kyllä missään nimessä niin mukava kuin esimerkiksi Tesla Model Y. Käsinojan kanssa pikkasen parempi. Jos tykkäät nukkuu autossa, niin tää takapenkki on siihen hyvä, ainakin just tämmöiselle noin 180 senttiselle. Tää kattopalkki täällä tarjoaa aika mukavan paikan päälle, jolloin tässä kelpaisi pidemmänkin matkaa olla, kunhan muistaa laittaa tähän leualle jotain, ettei notkahda ulos autosta. Tässä välissä sade yllätti videokuvaajan, joten ollaan siirrytty tämmöiseen äärimmäisen idylliseen ostoskeskuksen parkkihalliin kuvaamaan loput osiot tähän jaksoon. Ja nyt on lastenistuimen vuoro. Eli miten Isofix turvaistuin mahtuu tänne kuskin penkin taakse, kun penkki on säädetty sille 178 senttiselle. Aloitetaan telakalla. Isofixit täällä on aika hyvin jemmassa. Täytyy olla varovainen, ettei tuhota penkin verhoiluja. Noin, nyt löytyi ensimmäinen paikka. Osuisiko toinen puoli vähän helpommin? Noin, kyllä, hyvin osuu penkki kireelle. Jalka suoraksi. Noin, tukevasti istuu. Suosittelen muuten ihan ehdottomasti hankkia tähän semmoset muutama euro hintaiset Isofix-ohjurit, mitkä pystyy laittaa tonne väliin. Sitten nuo Isofix-kiskot on todella paljon helpompi asetella sinne paikalle. Esimerkiksi siinä Tesla Model Y:ssä, jota testattiin aikaisemmin, on semmoset. Telakka ainakin menee tosi hyvin. Mites sitten tää itse istuin? Tähdätään täältä setit paikalleen. Niin kuin näkyy, oikein hyvin istuu. Ei ota kiinni tässäkään tonne kuskin penkkiin. Mahtuu jopa sormi puolitoista tonne väliin. Testataan sitten vielä, miten toi istuimen mekanismi toimii, koska tää on semmonen Sybexin malli, jos tuota istuinta pystyy pyörittämään ympäri ämpäri, niin lapsen lastaaminen ja ulosottaminen on huomattavasti helpompaa kuin semmoisessa kiinteässä istuimessa. Nukkumaan meno moodi kallistuu tälleen näin. Sekin mahtuu menee ihan maksimiasentoon. Hyvin mahtuu penkki pyörimään. Yes! Eli ei tarvii mennä pelkääjän puolelle, vaan pystyy tässä kuskin puolella operoimaan kaikkea. Teslahan on ollut niin fiksu tai ajatellut laiskoja ihmisiä, että kuskin ovesta kun kulkee, niin tää latausluukku löytyy täältä kuskin puolelta. Ja nyt kun saat turvaistuimen tänne, niin jos kuljet lapsen kanssa tässä, niin sun ei ikinä tarvitse täältä kuskin puolelta poistua mihinkään. Toisin kuin monissa autoissa latausluukku esimerkiksi löytyy jostain tuolta pelkääjän puolelta tai keulasta. Helpottaa elämää ainakin 5 sekuntia. Tässä kohtaa mennään pelkääjän puolelle, säädetään se penkki jopa 2-metrisen mittoihin, niin nähdään vähän, että kuinka ahtaaksi tuo takapenkki saattaisi sen jälkeen tulla. Näistä säädöistä ei sen enempää, kuten tuossa kuskinkin puolella, niin tääkin säätyy sähköisesti eteen ja taakse, ylös ja alas, etu- ja takareuna erikseen sekä tietysti selkänojan säätö. Tässä pelkääjän puolella ei ole muistipaikkoja, mutta toisaalta pääsääntöisesti tämän voisi vaikka hitsata kiinni, koska viimeksi olet muka säätänyt pelkääjän penkkiä, kun olet mennyt johonkin autoon kyytiin. Jaloille on tilaa vaikka kuinka paljon tämmöisellä 180 senttisellä ja pääntilaa niin reilusti yli nyrkin verran,
Että tällä setupilla tänne kyllä mahtuisi 2-metrinen aivan varmasti. Kartanlukijan penkki on nyt säädetty lähemmäs 2-metrisellekin sopivaksi, niin mennäänpäs takapenkille ja katsotaan minkälaiset tilat sinne jää. Tänne on tietysti yhtä helppo nousta kuin tonne kuskinkin taakse. Paitsi että nyt kun tää on säädetty tosi pitkälle ja penkki on ihan ala-asennossa, niin varpaille on tosi maltillisesti tilaa täällä. Sitten kun katsotaan paljonko jää polville tilaa, niin about 2 sormea menee tänne polvien väliin. Edelleen siis ihan kervollisesti tilaa, ei ole mitenkään ahdasta. Kädet kun heittää suoraksi eteenpäin, niin ei ahdista, yltää näppärästi tänne. Ahdistuksen tunnetta helpottaa tietysti myös se, että tämä lasikatto tuo tosi kivasti avaruutta tänne. Sen verran lähelle tämä 2-metrinen kaveri tässä pääsee, että jos haluaisi ajankuluksi vaikka hieroa kaverin hartioita, niin se onnistuu tässä kyllä todella näppärästi. Ei tarvi juurikaan edes kurotella. Käsinoja tosta vielä alas ja pikkasen luksusta tähän voi laittaa vaikka mukitelineeseen yhden kokiksen. Täältä takapenkin löytyy myös 2 USB-paikkaa. Vuosimallista riippuen ne on joko tätä vanhempaa USB-Ata tai uudemmissa USB-C:tä. Pystyy näppärästi latailemaan puhelimia täällä takana. Ja jos päädyt ostamaan ihan uuden vuosimallia 2023 loppuvuodesta alkaen, etenkin kaikki 2024 vuonna tehdyt, niin tässä on myös erillinen näyttö, josta pystyy säätämään muun muassa ilmastointia. Sitten vielä keskipenkille. Noin. Tässä keskipenkillä on ihan mukava istua. Unohdin niskatuen. Noin. Niskatuki on kyllä niin kaukana, että ei siitä hirveästi tukea saa muuta kuin kolaritilanteessa. Mutta täällä on tosi hyvin jalkatilaa sitten taas tässä, mikä helpottaa kyllä matkustamista, koska ei löydy minkään näköistä korotusta, niin kuin monissa polttomoottoriautoissa esimerkiksi on. Jos vaan leveyden puolesta mahtuu, niin mä väitän, että täällä mahtuu kyllä 3 ihmistä matkustaa takapenkillä aika näppärästi. Sitten ehdottomasti tärkeimpään asiaan, eli takakontin tilojen testaus. Tesla Model 3 2019 vuosimallia. Ja tässä tapauksessa vuosimallilla on väliä. Esimerkiksi takakontin avaus tässä yksilössä, se on manuaalinen. Käsin pitää pumpata auki ja kiinni. Näin vanhoihin on saanut jälkiasenteisena tarvikkeena sähköpumpun, eli osassa näistä tämän ikäisistä Model 3:istakin on sähkökontti. Sen sijaan nykyään kontti aukeaa myös sähköisesti samalla tavalla kuin Model Y:ssä on auennut aina, eli vuodesta 2021 asti. Tämä Model 3 takakonttihan on vähän kuin kerrostaloasunnon postiluukku. Sisälle mahtuu tavaraa vaikka kuinka ja paljon, mutta sulla on tämmönen postiluukun kokoinen luukku, mistä se kaikki pitäisi survoa sisään. Ja se on se, mikä rajoittaa ehdottomasti tämän käyttöä. Sen takia tämä onkin nyt mielenkiintoista testaa, että mitä kaikkea me saadaan tänne mahdutettua. Litrojen puolesta ja tilan puolesta kyllä mahtuu. Ja sitten kun joku tulee sanomaan, että no kyllähän tästä nyt kikkailemalla ja säätämällä tai kaada penkit, niin ei. Se on ihan sama juttu, kun sä sanoisit sille postinkantajalle, joka tuo sulle sen paketin himaa ja yrittää tunkea sitä siitä postiluukusta sisään, että kyllä mulla oli väliovi auki, miksi et tuonut sitä suoraan sen pääoven sisäpuolelle. Ei se vaan toimi niin, se tavara pitää saada tästä helposti sisään. En kukaan jaksa arjessa ruveta vääntämään ja säätämään, purkamaan tai renkaita lastenrattaista pois. Tai en minä ainakaan jaksa. Takakontin hienouksia. Täällä, kuten Model Yssäkin, on tämmönen luukku, jonka alle mahtuu vielä aika hyvin tavaraa. Tästä kuvakulmasta ei sinne näe yhtään, mutta mä tuon kohta sen kameran lähemmäs, niin näette mitä kaikkea Jaakko on tänne tunkenut. Moi! Piti tuoda kamera vähän lähemmäs, että näkee tänne, etenkin kun tää parkkihallissa on aika pimeä. Voispa kuvata ulkona, mutta kiitos vaan ukko ylijumala tai joku muu, joka pitää huolta tosta säästä. Niin ei onnistu. Täällä on tosiaan tämmönen ihan hyvä tila. Täällä on kenkäboksia, lasinpesunestettä, kaiken näköistä juttua. Täällä saa ehkä vähän näytettyä tätä syvyyttä. Eli näin syvä bagi sinne mahtuu käytännössä sisään. Ihan toi 50 litran putkikassi ei taida tänne mahtuu. Mutta sanoisin, että 45 litrainen putkikassi varmaan menisi jo tänne niin, että saa sen näppärästi piiloa. Tää saattaa muuten auttaa myös lastenrottaiden kanssa, jos laittaakin sen, miten tää tulee täältä alas, jos laittaa jonkun palan tonne ja sitten se isomman palan tähän pystyy, niin kaiken näköisiä viritelmiä tässä pystyy tekemään. Tää toinen puoli on ihan sileä, Model Yssä täällä on semmonen syvä kuoppa, mihin mahtuu paljon tavaraa. Tuolla toisella puolella on tämmönen tila, minne on laitettu nyt vaikka pesuaineita ja talouspaperia ja muuta hyödyllistä, kun sotket autoa. Sen lisäksi tässä nämä penkit kaatuu 2 osassa, semmonen noin 60-40% jako. Mä en ainakaan löytänyt, että täällä olisi mitään vipuja tai vipstakia, mistä ne sais kaadettua, niin mennään tuonne takapenkin puolelle ja kaadetaan ne sieltä.
Tästä kaatuu oikein näppärästi. Onneksi mä olin sen verran fiksu, että mä asensin sen turvaistuimen tonne toiselle puolelle. Nyt mä saan tämän kapeamman puolen kaadettua. Eli tänne sitten työnnettäisiin te lätkämailat, sukset, lumilaudat ynnä muut pidemmät tavarat, jotka ei tänne mahu. Koska tästä keskipalikkaa ei mitenkään erikseen saa nuri. Ei mitenkään ihan täydellinen siis minnekään hiihtoreissulle tai muulle, jos on enemmän ihmisiä mukana, koska sit sulla on vaan tää puolikas keskipenkki ja toi sivupenkki tossa käytettävissä sen sijaan, että olisi järkevä suksiluukku. Suksiluukku tekisi muuten todella hyvää tälle autolle. Elon Musk, listen to me. Laita Model 3 suksiluukku. Ehkä siinä uudessa onkin, en mä tiedä, en oo kattonut. Niin nyt katsotaan, mitä tänne oikeasti menee. Kuinka pitkä tää tila oikeasti on? Mahtuuko tänne ihminen nukkumaan? Onko Camp Mode Teslassa täysin turha? Tai siis no Model 3 ainakin täysin turha. En tiedä, kokeillaan. Sori kaikille, mä tuun nyt jalat edellä, koska sitten näette, miten mä sovin tänne. Toi. Noniin, se on moro. Pää ottaa tämmösen 2-metriselle säädetyn pelkääjän paikan takana tänne pikkasen kiinni, mutta no ei itse asiassa, sori, maha näkyy. Onneksi ei oo keskikokoinen. No niin, eli tälleen kun tänne käy pötköttämään, nyt kun toi pelkääjän paikka on säädetty semmoselle vajaa 2-metriselle, niin mulla pää ottaa pikkasen tänne sen selkänojaan kiinni, mutta sitä kun liikuttaa yhtään eteenpäin, ja miksei liikuttaisi, koska jos se meinaa täällä nukkuu, niin eihän tuolla etupenkillä nyt silloin ole ketään. Paitsi tietysti jos täällä meinaa nukkuu niin monta, että joku haluaa nukkua tuossa etupenkillä ja kallistaa tuon selkänään sun päälle, mutta sit sulla on isompiakin ongelmia kuin se, että se vähän hipoo tonne päälakeen. Niin tässä mahtuu pötköttää oikein hyvin. Pitäisi varmaan kokeilla joskus sitä Tesla-syöpymistä ja Camp Modin hyödyntämistä. Joskus tullut nuorena jossain festareilla autossa nukut, ja voin kertoa, että se oli kyllä hyvin paljon epämukavampaa kuin miltä tää tuntuu tässä nyt, eikä mulla olisi patjaa täällä. Ei siellä festareillakaan ollut patjaa, mutta tänne varmaan voisi hyvin hankkiakin jonkun patja. Myydään kaikennäköisiä lisähärpäkkeitä, millä saa parempaa niskan tukea ja muuta, mutta tämmönen 178 senttinen ei kyllä tarvii tähän mitään ylimääräistä. Mahtuu pituuden puolesta oikein hyvin. Sitten kertokaa joku, miten täältä kuuluu tulla pois. Yritetään vaikka täältä. Nuorempana olin paljon vetreempi. Ne, jotka on nähnyt Ace Venturan, tietää nyt miltä musta tuntuu. Ensimmäinen perustesti, 50 litran putkikassi. Miten se uppoo tänne? Joo. Ei ota tähän postiluukun reunoihin kiinni. Tän koko sen paketin pystyy tänne pakkaamaan. Noin. Se häviää hyvinkin nätisti sinne. Entäs sitten jos laitetaan poikittain? Noin. Varmaan 3 tommosta kassia voisi saada järkevästi laitettua, kunhan ne ei ole työnnetty piukeeksi ihan mistään hirveän kovista tavaroista. Sitten lapsiperheen kannalta kaikista kiinnostavin asia, koska tää autohan on niin tilava, että oikeasti täällä kyllä pystyy kuljettaa lapsiperhettä, jossa vaan saat rattaat ja matkatavarat kulkemaan oikein hyvin. Britax Smile 3 yhdistelmärattaat tällä hetkellä ne millä testataan. Nämä ei ole mitkään kaikista pienimmät, mutta ei myöskään kaikista isoimmat. Eli kaikille teille espoolaisille, jotka ajattelette, että tämä on se Skoda Octavian korvike, niin muistakaa nyt sitten niillä Emmaljungilla vielä testata, koska ne vie paljon enemmän tilaa todennäköisesti taitettunakin kuin nämä. Aloitetaan tällä pyöräosiolla. Uppo oikein näppärästi tonne, säädetään vielä vähän. Noin. Sitten istuinosa, mahtuuko viereen? Jos mahtuu, niin se helpottaa elämää aika paljon. Noin. Sehän uppoo sinne. Jonkin verran tuohon jää vielä tilaa muulle, niin testataanpas vaikka tuolla putkikassilla, että mahtuisiko se mukaan. Ensin täytyy toki avata täältä tää kaari, koska muuten täällä tulee lastenrattaiden osat eteen ihan liikaa. 50-litrinen putkikassi. Meikäläisen maha mahtuisi tänne sisään, mutta ei sentään ihan ihminen. Noin. Oikein nätisti uppoo siihen. Tähän jää vielä reilusti tilaa ja
tonne rattaiden päälle ja taakse saisi jotain reppuja ja muuta viriteltyä, niin kyllä tää nyt ainakin viikonloppumatkan lapsiperhekin tekee rattaiden kanssa. Saiskohan nää jotenkin fiksummin tänne? Kokeillaan vähän toisenlaista järjestystä. Käännetään pyörät tonne. Kohti. Tonne jää jo toki sen verran tilaa, että sinne ehkä saisi jonkun hoitorepun vielä väliin. Sitten irrotetaan tää turvakaide tästä. Ja kokeillaan, jos menee näin päin, niin tulee kyllä merkittävästi lisää tilaa. Joo, nehän saa itse asiassa viritettyä tolleenkin. Ja tänne ratasosa istuimen sisään jää ihan helposti ainakin repun, ellei jopa pienen Weekender-laukun kokoinen tila. Niin nythän tässä on paljon enemmän tavaratilaa. Joten otetaan vielä se 50-litrinen putkikassi ja kokeillaan sillä. Noin, se humahti todella nätisti sinne. Jäi semmosia koloja, mihin saa laitettua esimerkiksi matkapotan ja kaiken näköistä muutakin. Eli kyllä, tää oikeasti toimii useammankin päivän reissuun myös lapsiperheelle. Todistetaan nyt vielä, että tää kontti menee kiinni. Sitten ehkä hölmöin testi tälle postilaatikko takaluukulle. Tämmönen järkyttävän kokoinen lätkäkassi, reppu, mikä vie todella paljon enemmän tilaa ja on etenkin todella paljon hankalampi asetella kuin semmonen peruslätkäkassi. Koitetaan saada tää survottua sisään. Tästä silmämääräisesti arvioiden mä sanoisin, että 2 semmoista peruslätkäkassia tonne menee todella helposti, mutta entäs sit kun sulla on joku niin tyhmä kuin minä, jolla on tämmönen reppu. Tää on bussilla kulkiessa ihan tosi hyvä, mutta kuka nyt menee bussin nykyään lätkää pelaamaan. Vähän ujutetaan tosta. Mun on pakko myöntää, että mä treenasin tätä pari kertaa, että mä keksin, että miten päin tää on edes teoriassa mahdollista saada tänne. Työnnetään tonne ihan perälle ja oikein hyvin tilaa. Kyllä myös tämmösen tyhmän reppureissaajan kanssa tonne sais menee toisen lätkäkassi. Mailat toki sit pitäisi viritellä jotain kautta, mutta tuolla esimerkiksi toi takapenkki kaatuu 2 osassa, niin jos kaataa sen pienemmän palan, niin sit mailat saa tökättyä kyllä tuolta läpi hyvin. Siellä on tilaa vaikka 2-metriselle laudalle todennäköisesti. Tietysti sit aina voi viritellä niitä jotenkin tuonne takapenkille, mutta mä en ainakaan itse tykkää siitä, että pitää hyppiä mailojen yli. Laitetaan vielä huvia urheilun vuoksi sinne se 50-litrinen putkikassi, joka on melkein yhtä iso kuin peruslätkäkassi. Noin, sinne humahtaa. Eli kyllä, tää toimii myös jääkiekon pelaajalle. Sen sijaan, jos sulla on 2 lasta, niiden lätkäkamat, niin kyllä se vielä saisit ne omat luistimet tuohon väliin ujutettua, mutta 3 kamoja älä yritä laittaa tänne. Mullikan Golfin kundien kanssa puhuttiin, että näissä videoissa on hyvä, kun voi aina testata kaiken näköistä ja sit jos ei se toimi, niin ei sitä kukaan kuitenkaan kato ja tavallaan jos se menee vihkoon, niin ainut mitä häviää on se oma aika, mitä siihen on käyttänyt. Niinpä mä keksin nyt uuden testi. Se on Tesla Model 3 kökötystesti. Katsotaan, kun tää... Niin, Jaakko, mä muuten siivosin tän sun lokeron täältä näin, niin sun ei tarvii nyt sit tehdä sitä itse. Toki toivottavasti sä et tarvinnut niitä tavaroita, mitä siellä oli. Katsotaan, että mahuks mä tänne kököttämään. Huutakaa joku äkkiä kommentteihin, jos mä yritän laittaa tän luukun kokonaan kiinni, koska mä en tiedä pääseekö mä täältä enää pois. Mutta Noin. Hei. Kyllähän tänne nyt yksi tämmönen keskikokoinen suomalainen mies mahtuisi. Tässä itse asiassa tulee aika hyvin tää tavallaan joku selkänojakin tänne, kun ottaisi jonkun tyynyn, niin kyllähän tää nyt voisi mennä. Tänne mahtuu aika hyvin tänne luukun taakse matkatavaroitakin. Et periaatteessa jos haluaisit kuljettaa täällä ihmisen, niin kyllähän se onnistuisi. Älä kokeile tätä kotona, äläkä liikenteessä. Otappa muuten kanava tilaukseen ja kommentoi tuohon alle, minkälaisia kökötystestejä mun pitäisi tehdä jatkossa näille autoille, mistä olisi ihan normi arkikäytös hyötyy. Ja heitä myös kommentteihin asteikolla 1-10, kuinka hölmön näköistä tää on, kun mä oon täällä parkkihallissa ja istun täällä autossa sisällä. Ei täällä onneksi juuri ketään näy, mutta sanotaan, että en mä tiedä, onko tää nyt ihan täysjärkisen keski-ikäisen perheisä homma. Tää oli muuten paljon helpompi tulla täällä tulos näin kuin siitä makuutestistä tuota kautta. Sitten ollaan golfarin tärkeiden kysymyksiä äärellä. Driverin bagissa mahtuuko konttiin vai pitääkö ottaa puut pois? Testataan. Tää konttihan on syvä kuin mikä, niin aivan heittämällä menee yksi bagi sinne.
koska tänään ollaan golfarin auton parissa, niin otetaan yhden bagin kaveriksi 2 bagia lisää. Mites tällä lähtee 3 kaveria pelaamaan kentälle? Pitäisiköhän aloittaa tällä ja toisinpäin. Tästä tulee varmaan semmonen 10 minuutin palapeli. Mistä tätä edes kuuluu nostaa? Noin. Se möhkö on nätisti siellä. Noin. Toinen bagi. Kaksi bagia menee noin. Ei varmaan mene kolmatta, ainakaan tällä setillä. Testataan. Tää jää naftiksi. Otetaan täältä pitkät pois. Moi! Morkula ei mahu. Sontsa vielä. Meneeköhän toi mun driveri poikki tästä? Ei, 3 bagilla lähtee ihan hyvin. Ei tarvinnut edes kaataa penkkejä, vaikka omistaja olikin sitä mieltä, että kannattaisi. Toki jos kaataisi tosta yhden takapenkin, niin sitten ei tarvitsisi ottaa noita puumailoja pois yhdestäkään bagista, mutta emme sellaista haluta tehdä. Yllättävän tilavat kuitenkin loppujen lopuksi näen tämän postiluukku takakontin tavaratila tuolla takana. Mahtuu vaikka ja mitä. Mut eikä siinä vielä kaikki. Sähköautossa on konepelti, tai siis miksi tätä nyt pitäisi kutsua? Eihän se ole konepelti, kun eihän siellä ole konetta. Tai kai nyt joku valmistaja on sinne laittanut koneen, mutta Tesla on sentään ollut sen verran fiksu, että siellä ei ole moottoria. Täällähän on siis tilaa todennäköisesti vaikka muille jakaa, koska semmonen polttomoottorihan vie ihan valtavasti tilaa. Miten Tesla on ratkaissut sen? No, saat sen tuolta ruudulta auki, mutta Teslan mobiiliäppiä ei voi mun mielestä kehua liikaa. Tässä toimii kaikki todella hyvin. Joten nyt mä kaivan täältä keulan avauksen. Luukku lähtee auki ja täällä on tämmönen hyvä tila. Siellä on nyt Jaakolla latausjohtoa 1-2 kappaletta, hälytyskolmioa ja täälläkin on talouspaperia. Jaakko, miksi sulla on autossa joka paikassa talouspaperia? Kommentoi tuohon alle ja kerro mulle miksi. Sekä tämmöisiä puhdistusliinoja. Ottaen huomioon miltä sun auto näyttää, niin täällä on yllättävän paljon näitä puhdistustavaroita. Mutta tänne siis mahtuu tosi hyvin tavaraa. Mä otan nyt täältä nämä härpäkkeet pois ja katsotaan meneekö toi 50 litran putkikassi tänne. Jaakko, sun autosta puuttuu lokasuoja, tai sit sulla on yksi ylimääräinen lokasuoja. Noin. Tesla kutsuu tätä Frunkiksi. Front Trunk. Innovatiivista. Mahtuuko tänne Model 3 50 litran putkikassi? Noin, me sovitellaan se sinne aika siinä ja siinä. Tää ei onneksi nyt täynnä kovaa tavaraa, niin noin. Toisella yrittämällä kiinni. Eli kyllä, 50 litrainen putkikassi mahtuu tänne eteen. Ihan ei mahtunut niin hyvin kuin Model Y:ssä, mutta se Model Yhän nyt onkin valtavasti isompi.
Pari kätevää juttua, mihin tätä voi käyttää, on esimerkiksi ruokaostoksien roudaaminen. Tämähän pysyy kylmänä erityisesti talvella, koska tässä ei ole juurikaan lämpöeristystä. Niin kun sä laitat ruokakassit tänne, ne pysyy paljon paremmin viileänä, eikä jäätelöt sulla matkalla. Toinen hyvä juttu, mihin tätä voisi käyttää, on se, että jos sä haluat pitää juomat kylmänä, niin teoriassa sä voisit tehdä tänne kuulerin. Siellä ei ole reikää pohjassa, joka on hyvä ja huono juttu. Se tyhjentäminen menee sitten lappohommiksi, mutta jokainen meistähän tietää, miten lappohommat toimii. Lyö tänne jääpaloja, laita ne juomat suoraan sinne jääpaloihin, niin pysyy takuu varmasti kylmänä niin kauan, kunnes ne jääpalat on sulanut pois. Sitä kauppakassihommaa ajatellen, niin täällä on myös tämmöiset koukut, mihin sä voit muovikassien päät laittaa roikkumaan silloin, kun sä tänne tavaraa laitat. Kysynpä vaan kaikilta muilta autovalmistajilta, miksi teidän autojen keulassa ei ole tällaista tavaratilaa? Tai joillain on, mutta suurimmalla osalla ei ole. Se on hukkatilaa. Ja nyt kun päästiin tähän vauhtiin, niin Tesla huoltaminenhan on naurettava helppoa. Näille ei mitään huolto-ohjelmia tai muita ole. Se mitä sun pitää tehdä on se, että täällä on tämmönen yksi korkki ja sinne sä voit laittaa lasin pesunestettä. Älä laita sinne moottoriöljyä, älä laita sinne jäähdytysnestettä. Niiden kanssa ei tarvitse pelata, joten tämän kanssa ei voi turata. Paitsi hyvin helppoa ja yksinkertaista. Ehkä jotain muutakin kannattaa tässä välillä tarkistella, esimerkiksi testaa, että jarrut toimii, mutta ei siitä nyt sen enempää. Sitten ohjaamon vipstaakien pariin. Tesloissa käytännössä kaikkea ohjataan tästä ruudulta. Ilmastoinnin säädöt löytyy helposti ja alariville saa myös tarpeellisimmille jutuille pikanäppäimet. Auton ilmastoinnin saa myös jätettyä päälle lyhyen pysähdyksen ajaksi, laitettua dog modeen, jolloin koira ei pahdu sisälle, sekä camp modeen, joka tarjoaa mahdollisuuden vaikkapa autossa yöpymiseen näppärästi. Takapenkin ilmastointia saa säädettyä myös erikseen ja kaikkien 3 penkin lämmityksen asetukset löytyvät myös täältä ruudulta. Softavalikosta löytyy monenlaista näppärää, mutta Apple CarPlayta tai Android-autoa Tesla ei toistaiseksi ainakaan tue. Niitä ei pahemmin kuitenkaan tule ikävä, koska auton oma softa on ehdottomasti autojen aatelistoa, eikä se pahemmin pätki tai hidastele. Puhelimen saa tietenkin yhdistettyä Bluetoothilla, jolloin omat musat ja puhelut kyllä tulee läpi. Viihteen osalta auto tarjoaa myös Netflixiä, YouTubea ja muitakin palveluita saa katsottua nettiselaimen kautta. Musan osalta auton oma softa tukee Spotifyta, Apple Musicia ja Tidalia sekä TuneIn Radiota ja Applen podcasteja. Navigointi on oikein näppärää, vaikkei se muita latureita toistaiseksi suosittele reitille kuin Teslan omia. Ruutua saa myös hieman opetella käyttämään saadakseen kaiken irti, koska erilaisten pyyhkäisyjen takaa löytyy usein lisää tietoja tai toiminnallisuuksia, kuten vaikka nämä jatkuvasti ruudulla näkyvät kulutustiedot ja rengaspaineet. Asetuksia tämä tarjoaakin ruudulta vaikka muille jakaa, ja erityiskiitos siitä, että lähes kaikki asetukset tallentuu jokaisen kuljettajan profiilin taakse. Eli jos minä ja vaimo halutaan käyttää eri säätöjä, ei tarvitse joka kerta erikseen näpytellä, vaan auton tunnistaessa kuskin kaikki tulee itsekseen kohdilleen. Lapsiperhekäyttöön kiitosta myös siitä, että takaikkunalukitus ja lapsilukot onnistuu kätevästi näytöltä. Lapsilukon kumpikin puoli erikseen. Säilytystiloja ohjaamossa on kivasti, puhelimille on paikka ruudun alla ja 2020 alkaen siitä on löytynyt vakiona langaton lataus. Vanhemmissa monesti jälkiasenteisia ratkaisuja tähän. Säilytyslokeroita on heti edessä yksi isokokoinen ja syvä, jossa on pari USB-paikkaa, pari mukitelinettä sekä kyynärnojen alla vielä isompi ihmeiden onkalo, jonne sopii vaikka peliohjaaja, jos haluaa pelata joskus ruudulla. Sieltä löytyy myös 12 voltin ulostulo. Sitten ajo-osuuteen. Teslalla ajaminen on perustilanteessa kutakuinkin samanlaista kuin muillakin autoilla. Oletuksena päällä oleva yhden polkimen ajo, jossa jarruun ei tarvitse hätätilanteita lukuun ottamatta oikeastaan koskea, on ehkä merkittävin ero. Tosi näppärä, jos tykkää. Hiljaiseksi näitä vanhoja kolmosia ei voi kehua, vaan ajomelua kyllä piisaa enemmän kuin tämän hintaluokan autoissa tyypillisesti. 50 vauhdissa melu nousee jo 66 desibeliin, 80 67 ja 100 painetaan jo 73 desibelissä, kun mikään muu mukaan ajama auto ei ole päässyt yli 70 desibelin ajomeluun. Keli oli kuitenkin sateinen, joka saattaa vaikuttaa ajomeluun hieman nostavasti. Ajaminen tällä sen sijaan on erittäin edullista, ja eiköhän ne isoimmat vain Teslaa koskevat hinnanlaskut olla jo koettu. Tämä ei ole sijoitusvinkki. Kustannuksiin saattaa vaikuttaa vakuutusyhtiö, sillä monet hinnoittelee Teslojen vakuutukset yllättävän korkeaksi. Kilpailuttamalla se yleensä kuitenkin ratkeaa. 25 tonnin hankintahinnalla rahoituksen kuukausierän saa 380 paikkeille. Vakuutusmaksut saattaa osua jonnekin 44 plus 84 euroa kuukaudessa luokkaa, ja uusista rengassarjoista paremmilta merkeiltä saaneen pulittaa 700-900 euroa sesongista riippuen.
Varsinaista huolto-ohjelmaa Tesloihin ei ole, mutta kannattaa varata parisataa euroa vuodessa niitä varten tämän ikäisen auton kanssa. Kätevää tässä Teslassa, kuten muissakin Tesloissa, on se, että kameroita sojottaa auton ulkopuolella joka suuntaan ja ne avustaa kuskia. Kun esimerkiksi heet vilkun vasemmalle, ruudulle ilmestyy vasemman puolen kameran kuva, joka näyttää mitä kuolleessa kulmassa lymyilee. Ei siis pääse esimerkiksi ohittavaa yllättämään, ja pienen totuttelun jälkeen toi kameran kuva on todella nopea ja turvallinen vilkaista. Helposti saattaa toki herätä ajatus, että pitääkö kaiken olla tuossa ruudulla, eikö keskittyminen herpaannut tiestä. Todella nopeasti tämän kokonaisuuden kuitenkin oppii, ja esimerkiksi nykyisen nopeuden katsoo ihan yhtä helposti kuin perinteisestä mittaristostakin. Katseen pystyy pitämään oikein hyvin tiessä, kunhan ei lähde vaikka nettiselaimella surffailemaan kesken ajon. Tesloissa on myös varsin hyvät kaistavahtiominaisuudet ja kaistalapito, eli lähes mahdoton on saada turvallisuusasetukset normaalisti säädettynä ajettua ulos tieltä. Kerran mulla yritti tulla liittymässä rekkakyljestä sisään todella ärhäkällä liikkeellä, ja ennen kuin ehdin edes säikähtää, Tesla oli itse väistänyt turvalliseen tilaan pois alta. Vakionopeuden säädin on adaptiivinen, eli auto huomaa edessä hidastelevat autot jo kaukaa ja tasaa vauhdin rauhallisesti niiden taakse jättäen valitun pituisen turvavälin. Vakkarin yhteydessä on myös Teslan niin sanottu autopilot, jonka ohjastamana tämä auto ajaa keskellä kaistaa lähes itsekseen hamaan tappiin asti. Tesla on kuitenkin rakentanut tämän niin, että nimenomaan auto ajaa ja ihminen on vaan varmistamassa, eli tässä ei sen enempää kannata ruveta rattia vääntelemään tai se autopilotti toteaa, että aja sinä, en jaksa olla mukana. Kiitos, että katsoit jakson loppuun. Toivottavasti sait tästä hyödyllistä infoa ja hei, pistä kanava tilaukseen, se merkitsee mulle tosi paljon.